Moro moro kaikille ja tervetuloa kuuntelemaan kaikki koripallosta podcastiin. Toivottavasti kaikilla on ollut chilli maanantai tähän mennessä ja viikko on lähtenyt hyvin käyntiin. Mulla on ainakin nimittäin Lakers otti niiden kauden ensimmäisen voiton ja toi meininki alkaa näyttää jo vähän paremmalta. Eli tosiaan Lakers ei ole voittanut matsi johonkin yhdeksään peliin. Eli sen jälkeen kun ne voitti Phoenixia vastaan ne kaksi peliä viime playoffeissa, niin ne on ottanut pelkkiä Viime playoff face, sitten preseasonilla ja tämän kauden ne aloitti 0 ja 2, eli ei ole näyttänyt niin hyvältä. Ja itse asiassa mä näin aika läpän memen tästä aiheesta, että siitä lähtien kun LeBron James ähm, dominoi Sansi postissa, Andre Drummond matki, niin kuin peili, peilikuvan teki niitä liikkeitä, mitä se teki, niin äh, se kirosi Lakersi, ja sen jälkeen he ei ole voittanutkaan, hehe. Mutta tästä matsista mä haluan puhua ja puhu jopa vähän pidempään. Eli tämän, tässä podcastissa keskitytään nyt Lakersiin ja tähän, mitä eilen yöllä tapahtui. Grizzlies ei vastaa. Ensinnäkin oli ihan sairaan mielenkiintoinen matsi, varsinkin mulle, koska siinä on mun tämänhetkinen ja tuleva lempipelaaja. Eli tämänhetkinen on Russell Westbrook, niin kuin monet teistä jo tietää, ja tulevaisuuden lempipelaaja, kun Russin on aika ripustaa kengät, niin on kyllä rant. Ja siihen on moni syitä. Mutta aloitetaan Lakersista. Eli kokonaisuudessaan toi Lakersin peli näytti huomattavasti jo paremmalta kuin Phoenix Sunsia vastaan. Ja jos joku ei ole katsonut sitä peliä, se highlighteita, tai oikein tiedä mitä siinä kävi, niin Phoenix Suns leikitteli Lakersin kanssa. Johti niitä yli 30 pojolla jossain vaiheessa. Ja vaikka Lakersit vikas eräs otti vähän kiriini, rehellisesti Sansva näytti huomattavasti paremmalta joukkueelta. Niillä on kemiat kunnossa ja ne osas pelaa joukkuepeliä. Ja Lakers otti kyllä turpaan siinä ottelussa. Mutta nytten eilisyönä Lakers on selvästi löytänyt näiden kahden ekan pelin ja sen viime pelin vikan erän voimin uh, luottoa ja sitä vähän niin kuin järjestelmää, että miten ne aikoo pelaa. Russell Westbrook löysi paikkansa tosi paljon paremmin tuossa joukkueessa, ja musta tuntuu, että nyt se tietää vähän tarkemmin, mitä sen pitää tehdä, mutta palataan siihen ihan kohta. Koska tän matsin sankari, tämän matsin the du dude, oli jävä, joka ohitti Moses Malonein kaikkien aikojen pisteentekijänä, eli Carmelo! Carmelo Anthony, oli ihan sairaan freshis kunnassa. Eli tää jäbä on tiputtanut sen 30 yli 50 prossaa tällä kaudella ja pelannut muutenkin ihan sairaan hyvää korista ja jotenkin sopii ton Lakersin kuudenneksi mieheksi ihan tosi hyvin. Ja musta tuntuu, että sen ura on lähtenyt sellaiseen uuteen nousuun, kun se saa pelaa sen friendille Browninkaan ja silloin pitkästä aikaa mahdollisuus oikeasti voittaa mestaruus. Et viimeksi, kun sillä on ollut sellainen tilanne, on mun näkemykset Denverissä. Et ei Knicks ikinä ollut ihan sellainen joukkue kuitenkaan. Eli onnittelut Carmelo Anthonylle Moses Malonein ohittamisesta, ja tämä jäbä teki tämän jutun todella tyylillä. Eli se tiputti 28 pistettä, ö, otti kolme levyä ja yksi syöttö on tapaa se pelas vaan 28 minuuttia, eli piste per minuutti, aika kova suoritus täältä äijältä. Ja se mun mielestä oli se jäbä, joka rauhotti niin rauhoitti Lakersin pelaa omaa peliä ja toi tämän kauden ensimmäisen voiton Lakersille ja niin kaikki hype melolle. Just niin kuin yksi mun seuraaja laittoi mulle tänään DM:ssä, että kelaa, että tämä jäbä oli menettämässä duuninsa pari vuotta sitten NBAissä. Että omistajat sanoivat, että tämä jäbä ei voi pelaa NBAissä ja kaikkea tollasta, mikä oli selvästi ihan väärin. siis jäbä, joka pystyy tiputtaa 28 pistettä NBAissä tänä päivänä, siitä sanottiin pari vuotta sitten, että se ei pystyisi enää pelaamaan tuossa liigassa herätys. Totta kai tohon liittyy asiat niin kuin sen egoja, että se ei ollut valmis tulee penkiltä, ja penkiltähän sen pitääkin tulla, niin kuin se tulikin vahvistamaan Lakersin meininkiä todella, todella paljon. Tota, ähm, seuraavaksi haluaisin puhua siitä, että LeBronil ei ollut mikään maailman paras peli. Se missas Leijappe, ja ähm, musta tuntuu, että se hakee sitä roolikos nyt selvästi enää. Tämä on ensimmäinen kausi, kun mä katson LeBronin peliä, on sille okei, okay, toi tuo ei ole tämän joukkueen keskipiste. Että on monikin hyökkäyksi putkee, että se on kentällä, mutta ei koske pallon tai ei tee niitä tiettyjä ratkaisuja. Musta tuntuu, että toi on tosi hyvä juttu Lakersille, mutta se vaikeuttaa LeBronin rytmin löytämistä ja se aiheuttikin sen, että se pelasi ää, oman tasonsa huonon peliin 19 pistettä, 6 levyä, 6 syöttöä. 40 minuutissa. Eli se pelasi tosi paljon, mutta muut pelaajat otti hirveästi roolia. Toi on ainut, mun näkemyksestä ainut menetelmä, miten tämä Lakers-jengi pystyy ö, tällä kaudella voittaa. Eli LeBronin pitää olla niin todellakin joukkueen johtaja ja veteraani, ja siihen voi tukeutua hätätilanteessa. Mutta se koko systeemi ei saa pyöriä sen ympärillä, niin kuin nähtiin Clevelandissa ja itse asiassa myös viimeisien kausien Lakersissa. Uh, hyvä nähdä, että LeBron on valmis ottaa tämän vähän pienemmän roolin tässä joukkueessa, ja mä uskon, että kun se niin kun, tottuu siihen, niin myös se numerot itse asiassa nousee, että toi 19,6 on liian matala silti. Uh, Tämä ei ole statseista niin paljon kiinni, mistä mä puhun, vaan siitä, kuinka paljon LeBroni käytetään siellä hyökkäyksessä. Eli voi olla, että se jopa tekee korin lopulta, mutta et se olisi hyvä, että vaikka Russ syöttää Bazemoreille, Bazemore ottaa ajon, kick outtaa Aidille, Aidi feikkaa mid-range, kick outtaa LeBronille ja LeBron saa ajon koriin. Niin tossa niin se joukkue rakentaa sen korin, eikä sitten perus, mihin ollaan totuttu, että LeBron ajaa löytää vapaa miehen, siitä tulee kori, koska tämä Lakers toll taktiikalla ei tule voittamaan uh, playoffeissa eikä mestaruutta. Anthony Davis pelas Ihan hyvän pelin. Selostajat hypetti sitä tosi paljon ja mun mielestä se oli vähän turhaa hypettää sitä niin paljon. Statsit ei kerro kaikkea, mutta pisteitä 22, levyjä 8 ja syöttäjä 2. Mä haluaisin nähdä Anthony Davisiltä joka matsissa yli. Kymmenen levyä. Mun mielestä sen pitäisi keskittyä siihen, että se on sellainen ihan sairas presenssi levypalloissa, hyökkäys, varsinkin hyökkäyspään levyissä, koska sen niin kuin fysiikka on sellainen, joka pystyisi tuohon. Se on mun mielestä effortista kiinni, jos se sitä ei tee. Uh, Pisteitä ihan aitsi ja pystyisi niihinkin vähän enemmän. Musta tuntuu, että Anthony Davis etsii nyt tähän koko joukkue että totta kai kaikki etsii niiden rooliin. Ja mulla on sellainen tietty kuva, mitä niiden pitäisi tehdä, mutta enhän mäkään tietenkään kaikkea tiedä. Mutta näyttää siltä, että Anthony Davis ei ihan tiedä, minkälainen johtaja se on ja miten paljon sen pitää ottaa roolia tuolla kentällä ja tällaista. Uh, sitten Russell Westbrook, ja näistä statseista mä oon todella iloinen. Eli se aloitti pelin silleen, että se heitti seitsemän syöttöä ennen kuin teki yhtäkään pistettä. Ja siinä ajassa se teki vain yhden syötön. Loppujen lopuksi sillä oli 13 pistettä, 13 syöttöä ja seitsemän levyä. Tämä voisi olla aika lailla Russin stat-line tällä kaudella. Mä tiedän se näyttää tosi erilaiselta kuin mitä sen aikaisemmat kaudet on näyttänyt, varsinkin pisteiden taholla. Mutta toi on, mitä siltä tarvittaisi Pelin rakentamista, se oli todella äh, hienon näköistä, miten Russ ajoi ja hoiti vapaita koreita Andre Jordanille, heitti älläreitä ADille, rakensi, syötti LeBronille kolkille. Sille Russin ei pidä miettiä skoraamista. Äh, se otti vaan kaksi kolkkii tuossa pelissä, mikä on hyvä. Yksi niistä tippui sisään. Ei ollut äh, Russell Westbrook tässä pelissä. <laughs> Mutta siis... Tosi hyvä peli siltä ja toi on mun mielestä sen rooli. Eli The Point Guard, sellainen Jason Kidd-tapainen pointti, joka on aina lähes tripla tuplassa, mutta ei skoraa sitä 25 pistettä per peli. Kent Bazemorein puolustus, todella jees. Malik Monkin Confidence, mä oon yllättynyt, mä en ole seurannut tätä jävää niin paljon. Ja nytten kyllä näyttää siltä, että tota, Malik Monk on se jävä, ketä tullaan peluttaa niin kuin starterina, mutta ei tietenkään pakosti, koska penkiltä se teki tosi hyvää työtä. Mun mielestä se oli niinku roolipelaajista melon jälkeen se tärkein. Tärkein pelaaja tuossa joukkueessa, tosi swagalicious sellaista, se kerran missä syö heiton, blokattiin tosi pahasti, sitten se haki siitä levyjä, meni suoraan uudestaan korjalle, ja tollainen kertoo mulle pelaajan niin kuin kertoo mulle siitä pelaajan, niin kuin, he got the balls, anteeksi, että en löytänyt parempaa tapaa sanoa tätä, mutta niin kuin, tarviiko hones, että lähtee blogin jälkeen suoraan uudestaan korjalle haastaa. Ja tää jäbä teki sen. Tosi, tosi hyvä Malik Mankilta. Sitten kuka tämä eeva Austin Reeves on? Mä en ollut kuullut siitä aikaisemmin yhtään. Se sai viime pelissä paljon peliaikaa, kun Suns blow out Lakersin. Ja nytkin se sai 18 minaa. Ja sillä oli neljä pistettä ja kolme assistia. Aikaisemmassa pelissä se tiputti kolkea ja kaikkea. Musta tuntuu, että se alkaa saamaan nyt. Ne. Austin Reeves, muistakaa se nimi. Se alkaa saamaan enemmän minuutteja tulevaisuudessa. Uh, ja voi olla sellainen yllättävä Lakersin tukipilari Every Bradlin sijaan, koska Avery Bradley musta tuntuu, että se on nyt liian vanha tai jotain on käynyt. Sehän pelasi viime pelissä Sanssi vastaan 22 minuuttia ja se recordas 0000, eli ei mitään statistiikkoja, mikä on vaan kuusi pelaajaa ikinä on tehnyt tuohon 22 minuutissa. Et ei saisi yhtä levyä, ei saa syöttöä, ei stiiliä, ei mitään. Eli no, ei sanota vielä, tuossa on vasta kaksi, kolme peliä pelattu, että ehkä Avery Bradley löytää vielä itsensä, mutta toi ei tosiaan näyttänyt hirveän hyvältä mun silmiin. Tota, joo, mutta kokonaisuudessaan mä oon tosi tyytyväinen tuohon peliin ja tuntuu siltä, että Lakers voi löytää niiden kemian, äh, ja löytää niinku se rytmi. Ja mä olin tosi rohkaistunut siitä, miten Russ pelasi, koska se ei hakenut sitä hyökkäysroolia liikaa, vaan se otti sen syöttäjän rooli. Ja toi on, mitä siltä tarvitaan tässä joukkueessa. Tosi rohkaiseva peli mulle. Lakers on aikataulussa. Kausi on ihan alussa ja nyt oli ensimmäinen peli, missä ne tuntui tajuavan rooleansa. LeBron, Russ tulee näyttää tosi eriltä kuin mitä me ollaan historiassa nähty. Ja siihen pitää tottua, että jos LeBron averagea vaikka 22, 7 ja 5, niin mä oon tosi tyytyväinen. Ei pidä olla shokissa. LeBron vaan... ei enää. Se on... Ensimmäistä kertaa ikinä mä myönnän tämän. LeBron on vanhentunut ja se ei ehkä mene top viiteen. Ei vitsi, en mä vitsi sanoa tätä, tota, mutta se ei mene niin sinne top, top, top pelaajiin liigassa tällä hetkellä. Se on sen verran vanha ja musta tuntuu, että se tietää että se itsekin on valmis ottaa vähän pienempää rooli. Tää jopa on 37 tai joulun 38, että ihan ymmärrettävää se on jo ollut superihminen viimeiset kahdeksan vuotta ainakin viisi. Sitten mennään Memphis Grizzliesiin, mikä on joukkue, mitä mä fiilaan tosi paljon. Se on hauska, kun ennen ne oli mun arkkivihollisia, mutta ei enää. Ei enää, koska tota, Jamorant on siellä. Ne ei enää ole haastamassa OK siitä niin kuin silloin kahdeksan vuotta sitten, kun mä niitä eniten seurasin. Ja jotenkin, en mä tiedä, niissä on sairaan chilli-fiilis. Niin kuin Darren Jackson Jr ihan sikasiisti pelaaja, ja tota, äh, varsinkin Ja freaking Morant. Mun seuraava lempipelaaja, mä oon jo päättänyt sen, kun Russ lopettaa Ja Morant, on se seuraava sen peli. Käykää katsomaan IG-stori. Nyt kande samalla, kun kuuntelet tätä podcastia, avaa sun IG, me kaikki koripallot kanavalle, paina seuraa nappia ja me katsoo sitä storya. Siellä on pari Ja Morantin movie, jotka kertoo, miksi se on mun lempipelaaja. Look at those moves, tää on ihan, ihan sekopää. Kuka nyt tekee tollasta? It's crazy. Uh, se tiputtikin tässä pelissä aika kovat 40 pistettä, 10 syöttöä ja kolme levyä. John Morant on kehittynyt viime kaudesta, sen tietää jo nyt, se average on 35 pistettä tällä kaudella. Ja vaikka toi nyt luultavasti todennäköisesti tippuu jonkun verran tämän kauden aikana, kun kolme peliä pelattu, niin tämä on jo ihan sairaan siisti aloitus siltä kaudelle. Ja... Uh, se on tuonut myös kaksi voittoa Grizzliesille. Ja jos joku sanoi tuossa, kun mä puhuin ja hypetin Lakersin, että come all, se oli Grizzliesi vastaan, niin tuntuu, että sä et ole sitten ehkä katsonut Grizzliesin kolme ekaa peliä tällä kaudella, koska ne on kehittynyt tosi paljon. Ne voitti niiden kaksi ekaa peliä, Jamarantin vahvalla johtamisella ja hyvällä joukkuepelillä kokonaisuudessaan. Sen näkee siitä, että niillä oli viisi äijää, jotka skoras yli 10 pistettä. Desmond Bain 17 pojoa, Jared Jackson Jr. 12, Steven Adams 14 ja 16 levy ja 6 syöttöä, hei! Propsit Steven Adamsille, mä en edes tajunnut, että se pelasi noin hyvän matsin. Ja sitten DeAnthony Melton, 13 pistettä, kolme levyä, kolme syöttöä. Niin kuin te näette, no jakautuu tolleen tosi laajasti tuolle joukkueelle, varsinkin starterit producers tässä pelissä, mutta jakautuu tosi hyvin toi tuloksen tekeminen, ja Grizzlies on äh, aliarvostettu jengi, ainakin mun päässä, en mä tiedä, miten muut on ne aikaisemmin nähnyt, mutta Propsit Grizzliesille oli sairaan hyvä matsi, ja ihan loppuun asti se peli meni, Et itse asiassa Jammerantilla oli chanssi vaparilla, äh, Lakers oli kolme pistet johossa ja peli oli viisi sekkaa jäljellä. Ja Marantti faulattiin kolkilta, heitti kaksakaan vapari sisään, missas vikan ja periaatteessa häviston pelin Grizzliesille, vaikka kovan pelin pelaski. Siinä on hyvää oppikoulu nuorelle pelaajalle ja mä uskon, että toivoa tekee siitä paremman ja paremman. Uskoisin, että tämä ei ole varmaan jäänyt sinne heittelemään helkutin pitkäksi aikaa sinne kentälle. Mutta toi on mun tämän podcastin NBA Update. Mä en oikein katso näitä muita pelejä. Varmaan tänään katon Golden State Warriors, Sacramento Kings ja Charlotte Hornets, Brooklyn Nets, jos kerkee. Mä haluan nähdä, miten Melo pelas. En ole kerennyt katsoa sen pelejä vielä tällä kaudella ollenkaan. Tota, mä haluan tässä välissä muistuttaa teitä, että käy ihmeessä, jos katsot tätä YouTubesta, niin kommentoimassa tuolla alhaalla, mistä sä haluisit kuulla, että mä puhun, onko sulla jotain kysymyksiä, mikä on sun lempi jengi? käy kommentoimassa tuonne kommenttikenttään, niin seuraavassa podcastissa käydään niitä läpi. Eli tässä podcastissa mä oon nyt käydä läpi ö, tämän podcastin lopussa noita kommentteja, mitä tuossa kakkosjaksossa te olette heittänyt sinne alle. Eli jos haluat olla tekemisissä tämän podcastin kanssa ja kuulla sun nimen tässä podcastissa, YouTube-nimen, niin käy ihmeessä kommentoimassa YouTuben puolella. Spotify-kuuntelijat kanssa, YouTubeen vaan, kaikki koripallosta sinne, laita tilaukseen kanavaa ja käy kommentoimassa tähän podcastiin, niin mä otan sitten kantaa seuraavassa podcastissa niihin juttuihin, mitä sä sanot. Tässä välissä äh, siirrytään Korisliigaan, eli Korisliigassa ei nyt ollut hirveästi pelejä tänä viikonloppuna, mutta Seagulls otti perjantain voiton Korihaista numeroiden kasi, numeroin 88-71, ja se oli niiden viides voitto, eli sen ekan äh, skandaalitappion jälkeen Seagulls on ottanut tosi hyvä rytmin tähän kauteen ja näyttää siltä ennakkosuosikilta, keitä ne onkin. Sitten vähän ehkä yllättävämmin, toisaalta ei niin yllättävästi, no on tuo aika yllättävä, että Lahti Basket hävisi KTP Basketille numero 9769 ja Lahti oli vielä himassa, mikä on mun mielestä no on toi nyt yllättävä, herra jestas, että tämä me hävi 30 pojon, lähes 30 pojon tolleen. Toivottavasti Lahti löytää rytmiin, kun mä tykkään niistä tosi paljon ja haluaisin, että ne pääsis playoffeihin, päästäis näkemään mustavalkoiset siellä tekemässä juttuu. Kauhajoen karhut viittas aika odotettavasti Nokian 9162 ja Kobrat viittas Kouvot 1782, eli siellä on ollut pisteräiskettä tänä viikon loppuna. Kobrilta. Tollaisia tuloksia oli Korisliigassa ja joo, tos vielä haluan mainita tuosta Kobrista Erik, äh, äh, Sajantila nousi Nokian niin kuin, ykkösmieheksi. Äh, Nous Lahde ykkösmieksin tappiossa, siis sori, mä täällä sekoilen. Mutta äh, elikkä siellä nyt otetaan, löytyy uusia uusia rooliottajia Lahdessa ja toivottavasti toivottavasti jossain vaiheessa nämä myös tota, voitoiksi nämä hommat. Ja sitten katsotaan vähän näitä pelaajatilastoja. Eli tällä hetkellä piste paras korisliigassa kuudes ottelussa on Christian Lutete. Eli 21,5 pistettä täällä kaudella pistänyt kuudessa ottelussa. Sen jälkeen Amir Hinton äh, 20 pistettä ja Stokie Chaffee Jr. Kobrista kanssa 20 pistettä. Eli Kobrilla on kaksi tällaista hemo tykki, tykki pisteentekijää. Levyissä vahvin on uh, Arnaldo Toro, 14,6 levy per peli, siellä syödään kyllä levyjä ihan huolella. Siitä seuraava on, silloin on viisi levyä vähemmän, eli Lee Skinner 9,3 ja sitten Chris Clark 9 levy per peli. Kautta vielä noin syöttäjät. Uh, parhaat kolme parasta syöttäjää, eli totta kai Bojan Sarevic, silloin tota, äh, syöttöjä 7,1 per kausi, tai per siis tällä kaudella per peli kuudessa ottelussa, tosi hyvä suoritus, Cortez Edwards 6,6 syöttöä ja Lassi Nikkarinen siis 5,6, tosi kiva nähdä, että Lassilla on lähtenyt kausi hyvin käyntiin, tekee, tekee sitä, mitä on Nikkarisilta odotetaan, eli kovia syöttölukemia tässä vaiheessa siirrytään tonne teidän kysymysten ja kommenttien ää, puolelle, eli tuossa kakkosjaksossa olette käynyt YouTubessa kommentoimassa ja kyselemässä erilaisia juttuja, mä nyt luen niitä kommentteja, otan vähän kantaa, että mitä, mitä siellä on juteltu. Eli Ensimmäinen kommentti. Verneri laittaa, jees, toivottavasti saat tämän kohta Spotifyn puolelle. Nämä on niin hyviä. Kiitos huolen ja arvostan sikana. Ja näitä on kyllä ihan sikakiva tehdä, että podcast on tulossa. Ja ilo uutinen kaikille, niin kuin ehkä sä kuunteletkin tätä jo Spotifyn puolella, että nämä podcastit on ja tulee olemaan Spotifyn puolella. Myös tulee Apple Podcasteja ja tälleen näin, että tämä tulee kuuleviin, kuuluviin kaikkialla. Öö, voisiko näitä alkaa tulee Spotify ja yhdeksän tykkäystä siinä kommentissa. Itäkki öö, Itekin kuuntelisin, jos tulisi. Eli joo, öö, Tuo oli siis kommentti Rajan säteeltä ja toi itsekin kuulisi, jos tulisi, oli Jonne 00. Nolla todellakin, eli nyt ollaan Spotifyn puolella, hyvä, että tuutte kertoa mulle, jos haluatte jotain upgradea tai juttuja mun kanavalla, aina saa tulla sanoa, jos on jotain mieltymyksiä tai asioita, miten haluaisitte, että mä tekisin tätä kanavaa, mä mietin niitä tarkasti ja sitten teen ne, jos ne tuntuu mulle luonnollisilta, eli Spotifyssa ollaan nykyään. Öö, Kipembo sanoi, jos kuuntelisitte podcastin loppuun, sitten vastauksen. On siis tulossa. Kiitti Kipembo ja sanoi myös, että nämä on hyviä. Thanks, kävit vähän informoimassa tilanteesta jengille. Äh, chilli, eli täällä ollaan. Nämä on tosi hyviä. Lisää näitä. No tässähän mä tätä teen lisää, eli näitä on tulossa todellakin lisää. Ja kiitos paljon siitä, että tuutte ja kertoa teidän näkemystä ja fiilistä näistä podcasteista ja muutakin mun videoista, että mä, mä, arvostan ihan huolella. Ja jos sä ei kuuntele tätä nyt YouTuben puolella, niin käy ainakin seuraamassa sitä mun Spotify-kanavaa, eli kaikki koripalost podcast on tämän nimi Spotifyn puolella, niin sitten sä saat aina uutiset tiedon siitä, että podcasti tulee Spotifyhin ja pakosti, jos sä oot liikenteessä tai et pysty pitämään näyttöä auki, niin voit kuunnella niitä Spotifyn puolella, aina tarvii YouTubesta. Porukka sanoi, että menee hirveästi akkuja tälle ja sen mä ymmärrän, siksi mä siirryinkin myös tänne ja sinne Spotifyhin. Öö, näissä voisi olla esimerkiksi jotain vieraita, Aleksi Saarinen sanoo todellakin voisi. Ja mä oon jo laittanut mietintä, että minkälaisia vieraita otetaan podcastia ja keihin yhteyttä ja minkälaista. Että vieraita on tulossa. Tähän alkuun vielä mä keskityn vähän tähän, että kerrotaan NBA-tuloksia ja niin rakennan tätä podcastia hitaasti, mutta varmasti tai ehkä nopeastikin ja varmasti. Mutta vieraita on tulossa tulevaisuudessa. Kiitti kommentista, Aleksi. Voitko puhua Branny Jamesin tulevaisuudesta ja mitä veikkaat, että sille tulee tapahtua? No siis, Branny James on mä on seurannut jonkun aikaa ja toivonut, että siitä tulisi mahdollisimman kova pelaaja NBAissä. Mutta samalla mä ymmärrän sen, että aina supertähtien lapset, niiden odotukset on yksi osa, miksi ne pakosti ei kasva niin hulluiksi pelaajiksi. Kelatkaa, minkälaiset paineet Branny James on ollut siitä, lähtien, kun se ensimmäisen kerran pompautti koripalloa. Siis toi ihan, me ei voida edes kuvitella sitä. Sen isä on ollut 17-vuotiaasta asti uh, Sports Illustratedin kannessa ja siitä odotetaan vaan samaa. Tuo on sama, kun sä haluaisit olla putkimies ja heti kun sä menet eka kerran putkimies kouluun, niin sulle sanotaan, että hei sun sit pitää olla maailman paras putkimies tai me ollaan pettyneet suhu. Ois aika olisi aika perästä rehellisesti sanottuna, mutta mä uskon Brian Jamesiin, mä en ole vähän aikaa katsonut sen niinku tuloksia, miten se on pelannut, mutta mä uskon, että se voi olla mahdollisesti hyvä roolipelaaja pelaaja äh, tota, NBAissä, mutta en mä ihan sen isää siinä näe, ja en mä tiedä, onko ikinä nähty pelaajaa, joka on niinku supertähden lasta, joka on lopulta yhtä hyvä tai parempi kuin sen faija. Ehkä Steph Curry, joka on paljon parempi kuin Del Curry, mutta mä en Del Curry supertähdeksi kyllä kutsuisi. Eli ei ole vielä sellaista nähty. Ehkä Brian James tulee tota, muuttaa tämän asian. Toivotaan vaan parasta sille. Let's go, Brian James. Kiitos kommentista, Veeti. Siva on se juttu. Milloin analysoit Nixi? No tosta voisi tehdä ihan kokonaisen YouTube-videon, missä mä pahoittelen ensinnäkin sitä, miten paljon mä oon heitannut Nixi ja miten impressed ja fiiliksissä mä oon siitä, mitä ne teki viime playoffeissa. Ne ei edes tehnyt mitään hullu free agent signingi, vaan Julius Randall, ne näki sen potentiaalin, se jäbä toi itsensä esiin ihan sairaan siististi, nyt ne hommas vielä Kemban. Toivottavasti niillä on hyvä playoff run ja ne pystyy tehdä taas uskomattomia asioita tällä kaudella. Toivottavasti pääsis ekasta rundista eteenpäin. Ja mä nyt muutan mun stansen niksi ihan virallisesti tällä podcastilla. Eli mä toivon niille parasta. Mä uskon niihin ja äh, pahoittelen mun yhtä frendi Omari, koska se näkitään, tämän. Rehellisesti Omar. Jäbä sano että Nixillä on mahdollisuus se, että siellä front offices on tullut niin iso muutos, niin sä uskot, että Nixkin muuttuu. Mä nauroin ja sanoin, että come ne on Nix aina, ja olin väärässä. Täysin väärässä, eli Omarille ja mun muillekin seuraajille ja ystäville. Propsit, jotka ties, että New York Knicksillä on kirkkaammat ajat nyt edessä. Puhun Markkasesta ja Cleveland Cavaliersista. Mun mielestä toi on tosi hyvä siirto ja tuntuu siltä, että Markkana on enemmän engaged. Se on postannut paljon Instagramiin joukkuekuvia, treenikuvia ja fiilistellyt sitä. Ehkä se auttaa, että siellä on Suomen sää lähempänä kuin Chicago. No on Chicagoskin aika Suomen sää. Mutta Markkasen siirto Clevelandin on musta parasta, mitä silloin olisi nyt voinut käydä. Ja jos sä haluat Mamba La tietää enemmän, niin käy katsoo mun analyysi YouTubessa, missä mä puhun Lauri Markkasesta. Ja spesifisti mä voin sanoa sen jat jakson nimen. Äh, hetki pieni, hetki pieni. Sen koko jakson nimi on Lauri Markkasen NBA-ura ja sit suluissa tähän mennessä. Ja toi tähän mennessä on tietoinen siksi, että mä uskon, että Markkanen tulee tekemään vielä isoja juttuja tässä liigassa. Äh, Miksu kysyy, voitko puhua Detroit Pistonsista? Ja tuossa ekassa, ekassa tota podcast-jaksossa mä vähän puhunkin Detroitista, koska ne pelas ö, niin hyvän matsin Bullsii vastaan että muistakohan mä nyt oikein, kyllä se mun mielestä oli Bullsia vasta. Detroit Pistons on kehittynyt tosi paljon. Siellä on Jeremy Grant ottanut sellaisen tähden roolin, mä en sano vielä supertähti, se vaatii mut paljon kutsua jengi supertähdeksi. Sen pitää olla sellainen, että liikas on ehkä enintään 10 äh, enintään. Mutta Jeremy Grant on ottanut tähden roolin, se on mulla aina fiilis, kun noi pelaat, mä oon seurannut niiden ihan uran alusta asti, niin kuin Jeremy jolloin by the way mun veljen nimi, mikä lisää mun faniutta siihen, niin tota ne suoriutuu ja se, se näkee sen confidenceista, se uskaltaa ottaa kolkit ajot, haluaa olla johtaja tuossa joukkueessa ja, ja niiden coach Dwayne Casey on tuonut sen kulttuurin, minkä se loi myös Torontoon, jolla lopulta Toronto voitti mestaruuden, vaikkakin Nick Nurse oli silloin se coachi, niin tota se on tuonut sen todella siisti meininki Detroitikin, ja mä ennustan, että seuraavan viiden vuoden aikana Detroit tulee olemaan iso, haastava joukkue, ja nousee takaisin sinne, missä ne jossain vaiheessa on ollutkin äh, Siitä on nyt vaan vähän aikaa jo, että Detroit on ollut vähän vitsi tässä nyt jonkun aikaa. Mutta joo, tässä vaiheessa tämä podcasti alkaa olla aika lailla tässä. Niin kuin mä sanoin tuossa aikaisemmin, niin käy hei ihmeessä kommentoimassa tuolla alhaalla YouTubeen äh, YouTuben puolella, että mistä sä haluaisit, että mä puhun, äh, onko sulla jotain ajatuksia liittyen tähän podcastiin, mitä mä sanoin, äh, sorry, meni video päälle, niin, onko sulla ajatuksia, mitä sä haluaisit, että mä sanon, tai mistä mä puhun, ideoita, mikä sun mielestä, missä sä oot eri mieltä asioista, mitä mä sanoin tässä podcastissa, ja mä sit Kommentoin niihin asioihin seuraavassa podcastissa. Musta on just kiva, että me voidaan kanssa käydä tämän podcastin avulla paljon niin kuin useammin, selkeämmin ja tälleen. Mä tiedän, mä laitoin YouTubeen tollasen, mistä aiheesta haluaisit kuulla seuraavassa podcastissa, niin mä nopea käyn nämä aiheet, mitä te olette kommentoinut läpi, mutta tää on sitten tällainen pika loppu juttu tähän ja sen jälkeen lopetellaankin. Voitko puhua sun lempijoukkueesta historiassa? Ja mä oon se tyyppi, joka laittoi sulle sen video, jossa kysyin äh, ja kysyin NBA 2K21. Hei, NBA, mä muistan sut ja kiitti paljon, että sä tulit laittaa DM sillä ja se video oli niin sairas. Äh, mun lempijoukkue NBA historiasta on varmasti OKC, joka meni finaaliin silloin KD ja Russinkaan, ei mitään kysymystä. Puhu Zionistin pelkän joukkueesta. Mä puhuin vähän Zionistin viime podcastissa, mutta siitä mä tein erityisen jakson, että mikä on Zionista ja Pelicansin tilanne tällä hetkellä. Currystä mä puhuin viime podcastissa. Clippersista voisin tehdä kans jakson, missä mä pyydän niiltä vähän anteeksi, kun mä puhuin siitä, että niiden kupla poksahti. Ja puhu KD-stä. Vitsi, teillä on hyviä nämä aiheet. Kiitos paljon Nikolas Kurppa, Jonnen 00, Jolle, Oltsu de Salmari, Aaro Virolainen ja NBA. Kiitti ihan huolen näistä kommenteista ja monista näistä aiheista, mistä te sanotte, mä haluan tehdä niinku YouTube-jakson, joten mä jätän niille tilaa. Tällä kertaa enkä puhu niistä tässä podcastissa. Mutta kiitän ihan noista kommenteista. Ja hei, tässä vaiheessa meitsi lopettelee tätä podcastia. Kiitti paljon, että jaksoit kuunnella. Jos oot YouTuben puolella, niin paina ihmeessä tykkäysnappia ja käy tilaamassa tämä kanava. Jos oot Spotifyn puolella, seuraa tätä mun Spotify-kanavaa ja käy myös laittaa mun youtube videot seurantaa ja äh, siis se kanava tilaukseen, koska siellä tulee kaikkea erilaista kontenttia, että tämä on vain pieni osa tätä. Sitten kun otatte vielä Instagramin ja TikTokin ja DCn seurantaa, niin teillä on koko koripallokombo ja voin sanoa, tuutte tietää kaiken koripallosta. Meitsi on Janik ja mä lopettelen nyt tässä vaiheessa tätä podcastia. Tsekataan taas ensi podcastista tai YouTuben puolella. Pitäkää hauska päivä ja koko viikko. Moikka!